äyssi sää vaan, sä Suomen runotarkin. Tääl on jo sija suotu sinullekin. Istua sä täällä saat Shakespearen, Danten ja myöskin Goethen runotarten luo. Vaan surkeoita niitä, jotka herra kiven lailla kyvytöinä on kieltä oppimaan ja käyttämään. On ominainen hällä raakuuskin kuin vallalla ja paksuks pinttynynä karsta, jotei kaapia voi pois. Niin kuin veljekset nuo seitsemän, he pakanoina istuvat pimeinä. Täyttäen tarpeet luontokappaleen, he nyrisevät mieletöintä, minkä suu sattumalta saa sanaksi. Se pian pilautuu ja mätäneepi. Niinpä kiven työ on valitettavasti naurettavuus ja häpeä pilkku suomalaisessa kirjallisuudessa. Niinkö? Mutta katsokaamme vain todellista runoilijaa, jonka nimi olkoon ikuisesti piirretty historian lehdille. Suuri runoilija, jonka runous elää katoamatta ja josta tuli kansan suuri opettaja. Kas tässä hän on? Johan Ludvig Runeberg. Kas niin, tässä professori, annan ritarikunnan ritari, teologian kunniatohtori, Dannebrogin ritari ja Pohjan tähden komentaja, keisarillisen tiedeakatemian jäsen, jolle keisari on suosiollisessa armossa lahjoittanut kultarasian briljanteilla. Med tårfullt öga bär jag fram min hjärd åt vänskapen som minnets lilla värld. Tyst nu! Ne hautajaiset on vasta huomenna! Va? Först i morgon! Jaså, jaha, no, då så, då så. Erityisesti herra kiven teos sisältää ilkeän parjauksen suomalaista rahvastamme kohtaan. Kulta! Jaa, just jaa, blotta dem tille sanna värde! Fattisnö! Tämä rahvas ei ole missään sellaista kuin tämän kirjan sankarit ovat. Kirjaa ei ylimalkaan sovi antaa lasten ja nuorison käsiin. Alivomaista raakuutta! Niinkö? Kulkaa! Glitreta! Blottanem! Tuossa kirjassa henkilöt käyttävät toisistaan nimityksiä sellaisia kuin